kävin katsoa sitä Mira ja Mikan remontoituu kämppää. Niillä oli siellä vessanpöntö Janeissa kiinni. Se olisi kyllä aika ihana synttärilahja. Sulla on synttärit huomenna. Niin onkin. Mä rakastan sua, kulta. Niin tykkää tästä. Mä niin rakastan yllätyksiä. Nyt voit katsoa. Seinässä on. Mun piti vähän alipaineista putkea tehdä erilaisia ilmalukkoja, että vesi ei tule lattialle. Sitä mä en tajua, että miten sä tässä tätä oikein käytät. Mun tietenkin sähän nyt venyt paljon enemmän kuin mä.